No niin, heipä hei vaan kaikille ja tervetuloa tasollista pilottijaksoon. Ja tässä jaksossa olisi tarkoituksena listata tier-listiin Fazerin patukoita ja etenkin näitä klassikkopatukoita, joita löytyy myös Fazer-patukka sellaisesta boksista. Niin sen mukaan nyt on tämä lista tehty. Ja tier list, jos ei ole tuttu konseptina, niin se tarkoittaa sitä, että tässä kun on nämä S, A, B, C, D, E ja F-sarakkeet taulukossa, niin S on kaikista paras, korvaamaton laatuaan oleva asia, ja F on sitten kaikista huonoin, semmoinen, jota ei voi sitten edes harkita enää uudelleen käytettäväksi tai ostettavaksi tai mitä ikinä. Patukka kontekstissa tässä tänään, että ei voisi edes ehkä harkita ostavansa sitä enää koskaan uudestaan, että oli niin kuraa. Mutta lähdetään purkamaan. Ensimmäisenä meillä täällä on Fazerina Crunch. Ai että Crunch on tosi hyvä konsepti näille patukoille ja tykkään etenkin Crunchy-patukoista, mitä tossakin kohta tulee listalta, mutta Fazerina Crunchy. Fazerina ei oikein ehkä itselle ole semmoinen kaikista mieluisin. Välillä tulee ostettua, mutta ei sillain todellakaan useasti, koska tosi moni menee Fazerinan edelle kyllä kaupan hyllyltä. Et mä sanoisin, että tässä kohtaa laitetaan se tuohon C-kastiin, koska se on tommonen keskitason patukka, ei mitään ehkä ihmeellisempää. Crunchy tuo siihen vähän ehkä lisää herkkumetriikkaa mukaan, koska Crunchy-patukat on tosi hyviä. Annetaan sen nyt olla siinä, ja täällä nyt seuraavana onkin vuorossa Dumle Crunchy. Oikeastaan yksi mun lemppareista, ja tää on kyllä, mä vähän ehkä mietin jopa S-tieriä, mutta A-tier se nyt ainakin on, koska Dumle on niin hyvä karkki, ja sit kun on vielä Crunchy-patukka, niin ai että mikä kombo. Dumle Crunchy on nyt A-tierissä, se on kyllä aika hyvä siinä. En nyt laittaa sitä ehkä vielä tuonne S-tieriin. Katsotaan, saattaa muuttua tämä listakin myös tässä lennossa. Fazer Mint seuraavaksi. Mä veikkaan, että en ole pitkään aikaa ostanut Fazer Minttiä, mutta sama minttu kuin on noissa juhlakonvehtirasioissa todennäköisesti. Ja niissäkin minttukarkit on todella hyviä. Tykkään niistä näissä juhlakonvehteissa, mutta Fazer Mint sitten, kun en ole pitkään aikaa ostanut, niin pakko sanoa kyllä, että se on ehkä tuossa jopa Fazerinan alapuolella D-ssä. Täytyisi ehkä ostaa vähän useammin Fazer Mint patukkaa. Joo, D-tier on nyt hyvä sille tässä kohtaa. Ja Fazer tai nämä minttu-konvehtikarkitkin tuo aika paljon, ja konvehtikarkit ylipäätänsä tuo aika paljon keskustelua aina, että mikä on paras ja tykkääkö ananaskonvehdista ja muuta. Mutta kyllä mä sanoin, että minttu on tosi kärkikasti ainakin omassa listauksessa nyt yleensä konvehtikarkeissa, mutta tässä nyt tämä patukkamuoto, niin ehkä nyt pidetään se tuossa D-ssä, kun ei ole pitkään aikaa ostanut, niin se ehkä vähän vaikuttaa ja kertoo myöskin sitten tätä patukan luonteesta. Oi. Seuraavana meillä olisi täällä Geisha Crunchy. Tää on todella kova patukka, ja mä jopa sanoisin, että tämä menee tuonne Dumlen eteen A-tieriin. Todella varma valinta mun mielestä kaupan hyllyltä, ja Geisha etenkin mulle todella rakas karkki, jos voisi näin sanoa, että Geishan ostan kyllä yleensä. Normipatukkakin on tosi hyvä vaihtoehto, ja etenkin tämä Crunchy niin on todella hyvä. Kyllä se on toi A-tieri ja etenkin ehkä edellyvä Dumle Crunchy tässä kohtaa. Ja mä sanon tässä kohtaa myöskin, että lopuksi saatetaan vähän muokkaa näitä järjestyksiä, että tässäkin järjestyksessä menee niin, että jos on tämä vaikka A-tier, niin se mikä on täällä lähempänä A:ta, niin se on niin kuin sitten sen A-tierin parhaimmistoa. Eli nyt olisi Geisha parempi isommassa A-tier-asemassa kuin Dumle Crunchy. Mutta tässä kohtaa katsotaan, miten listaus ehkä muuttuu. Seuraavana vuorossa on perus Fazerina. Vähän samaa kuin toi Fazer Mint, että en oikein ole ostanut pitkään aikaa, mutta en ole muutenkaan kyllä ostanut. Ja ei ole ehkä ihan niin favorittia tavaraa tämä Fazerina. Niin kyllä mä sanoisin, että se menee tonne ihan E-tieriin. Että joo,
ehkä ihan selittelemättäkin, niin ei Fatserina nyt ole ehkä niin hyvää mun mielestä, mutta Fatserina Crunch, just kun se on täällä C-ssä, niin se Crunchy-patukka, se on niin hyvä niin kuin ylipäätään, että se kyllä saa pysyä tuossa C-ssä. Mutta jos näissä kahdessa mä vaikka mietin Fatsermint vai Fatserina, niin kyllä mä Fatsermintin mieluummin ottaisin mukaani. Joo. No, sitten tullaankin näihin seuraaviin patukoihin. Täällä olisi Da Capo-patukka. No, Da Capo on semmonen, että jos sitä nyt vaikka konvehtirasiassa on, niin kyllä mä sen syön. Se on hyvää aina välillä. Mutta ei sitä nyt voi liikaa syödä, jos sitä syöisi tosi paljon, niin siitä tulisi ehkä huono. Et se on vähän semmoinen, että kun se on vähän niin kuin sen kehnomman puoleinen suklaa tai suklaapatukka tai konvehti, niin se ei en oikein lämpeä sille. Mutta kyllä mä lämpeen sen verran, että mä voin sen syödä, jos vaikka kaikki muu on syöty ja siellä on vaan ananaskonvehdit ja Da Capot, niin kyllä mä syön niiden ananaskonvehtien kanssa oikein mielelläni. Ananaskonvehti on hyvä. Da Capo menee kyllä E-tierin pohjalle. Ei ihan F-tier, että jos mä en sitä söisi, mä oikeasti en tykkäisi, että en sietäisi, niin sit se olisi F-tier. Mutta kyllä annetaan Da Capolle nyt mahdollisuus olla täällä Eessä. Seuraavana Normi Geisha. Todella hyvä. Tuolla on hyvä rakoki kuulkaa silleen, että kyllä se on B-tier. Normi Geisha piristää pahan päivän ja toimittelee oikein hyvin, mutta ei niin paljon kuin Geisha Crunch. Joo, Geisha aika perus tommonen hyvä tuossa B:ssä. Parempaa kuin keskikasti, mutta ei ihan parhaimmistoa. Nuoruuteni klassikko tai lapsuuteni klassikko Jim. Jim on kyllä tosi hyvä, mutta siinä on ainoastaan harmi se, että se on niin pirun pieni. Se on yksi haukku ja se on siinä etenkin nykyään. Silloin lapsena se oli ehkä vähän isompi sinänsä. Se oli myös silloin vähän halvimmasta päästä, muistaakseni. Mutta kyllä Jim on tosi hyvä. Mä sanoisin, että se nyt pitää luottaa intuitioon. Joo, täytyy luottaa, että gotta trust my guts, että Jim on nyt tuossa C:n pohjimmaisena. Fatser Crunch, itse asiassa kyllä Jim ehkä menee Fatserina Crunchin edelle jopa. Jimissä on vähän nostalgia-arvoakin, etenkin meikäläisille, koska lapsena kerättiin pulloi koulun jälkeen ja sitten mentiin kauppaan ostaa patukkaa, niin muut ehkä osti jotain tikkaria tai muuta. Mä yleensä ostin Jim-patukan. En tiedä miksi. Mä halusin joskus koittaa sitä ja vei mennessään. Oli sairaan hyvää. Se oli jotenkin erilaista kuin kaikki muut. Ja tykkään kyllä edelleen. Ja se on kiva, että se on pysynyt tommosena klassikkona niin kuin pakkauksen ja kääreen mukana myös, että se ei ole muuttunut sillä lailla hirveästi. En tiedä, onko muuttunut itse asiassa yhtään. Mutta tykkään. Jim on nyt sen ykkösenä. Mun mielestä se on ihan hyvä paikka sille. Lisää klassikoita ja myös nostalgiaa herättävää patukkaa Kismet Original. Tää on mun mielestä samaa kastia kuin Geisha. Ehkä jopa vähän parempikin kuin Geisha, jos miettii tavallaan tätä B-tieriä. Että jos mä oon kaupan hyllyllä ja pitäisi ottaa karkkipatukka, niin kyllä Kismet ehkä lähtee mieluummin mukaan, kun se on tosi kiva runsas. Siinä on kiva purutuntuma ja se on jotenkin tuntuu ainakin niinku riittosammalta, vaikka se onkin vähän semmoista, että se ei ole niin tujuu kuin geisha, mutta jotenkin sitä on kivempi ehkä syödä kuin normi geishaa, mikä tässä nyt on sitten B-tierissä tuossa sen jälkeen. Mutta Kismetissäkin just nostalgia puree sen takia, koska Kismet oli sitten vähän semmoinen sen ajan upper echelon patukka, että Kismet oli sitten sairaan hyvää. Vähän mun mielestä oli kalliimpi ehkä jopa. Ja sitten se oli silloin myös iso patukka, niin se oli jees ottaa. Pidetään Kismet nyt B-tierin ylimpänä. Ai, sitten tulee kaikista klassikoista klassikoin. Carl Fatserin maitosuklaa, eli ihan perus normipatukka. Fatserin sininen suklaalevypatukka ikään kuin. Tämä on tosi vahva vaihtoehto ja kyllä se toimittelee joka kerta,
Vaikka se onkin tavallaan niin perus, mutta Fatserin sininen, am I right? Se on kyllä tosi hyvää, mutta mä mietin nyt, että onko se sitten kuitenkaan parempaa kuin Dumle Crunchy? Onko se parempaa edes jopa kuin Kismet? Tai Geisha? Kaikki näitä muita parempi se kyllä on, että ei tonne ainakaan alemmas, mutta se on itse asiassa ehkä tuohon jopa Geishan perään B-tierin viimeiseksi laittaisin tämän. Joo. En sanoisi, että jos nyt pitäisi valita, että otanko Fatserin sinisen patukan vai Kismet originaalin. Kyllä saattaa olla, että Kismetin ottaisin mieluummin. Mutta sitten Carl Fatser maitosuklaa vai Geisha, niin ehkä Geisha mieluummin. Tämä on kyllä ehkä aika perusteltu paikka tälle tässä kohtaa. Peruspatukka vähän yläpuolella kuin normikasti tai keskikasti. Joo, ehkä toi on hyvä. Sitten tullaankin kinkkiseusuuteen. Carl Fatser Caramel Nougat Crunchy. Dumle Crunchin perään se nyt tonne laitetaan, mutta nyt herääkin kysymys, että Geisha Crunchin mä pidän kyllä tuolla. Sanotaan ehkä näin, että se on nyt semmoinen sweet treat, jota mä varjelen, koska Geisha on tosi hyvää. Mutta sitten, että onko se Dumle Crunchin edellä vai jälkeen? Tuossa on ihan oma makunsa tuossa Caramel Nougats, vaikka se tavallaan on ikään kuin vähän niin kuin lähellä Dumlea, mutta ei niin kuin kuitenkaan lähellä Dumlea ollenkaan. Mutta silti mä sanoisin, että Dumle menee edelle ton Normi Crunchin, tämän alkuperäisen Crunchin, ikään kuin original Crunchy patukan. Crunchit tuli silloin joskus aika vauhdilla silloin, kun ensimmäiset Crunchit alkoi tulee, ja ne vei kyllä mennessään tosi nopeasti. Se jotenkin, kun niitä oli myös 2, niin se jotenkin toi siihen semmoista kivaa. Kun tupla on todella hyvää, se on yksi niinku, tupla olisi S-tierissä, jos tupla olisi tässä. Mutta tupla on jotenkin niinku semmoinen, se on niin original konsepti, koska siinä on just 2 patukkaa tupla nimensä mukaisesti, niin silloin kun Crunchit tuli, niin kyllä ne oli niinku sillä, että oi että Fatserilta tuli nyt tämmöinen tupla patukka, mikä oli tosi jees. Ja sitten se oli ihan omanlaisen ja muistutti susupalaa vähän niin kuin kaikki Crunchit ikään kuin. Niin, ai että. Oli tosi jees. Mutta Dumle Crunchy, silloin kun se droppasi, niin se vei eniten mennessään. Koska Dumle, tosi hyvää, niin se oli kyllä ihan sairas. Mutta sitten etenkin Geisha Crunchy. Ehkä jatketaan eteenpäin ja ei nyt puhuta liikaa näistä cruncheista. Sen takia ne on tuolla A-tierissäkin, että ne on kyllä parhaimmistoa anyways. Ja Crunchy-linjalla jatketaan, nimittäin seuraavaksi olisi Pätkis Crunchy. Tai virallisesti, niin kuin tuossa lukee, niin Maxi Pätkis Crunchy. Se on Crunchy-asteikolla todella hyvää. Mutta se on vähän ehkä, mä dikkaan enemmän normipätkiksestä jopa. Ja mä sanoisin, että tämä Pätkis Crunchy menee ehkä, ei mene kyllä Kismetin edelle, mutta ehkä menee normigeishan edelle. Se on kuitenkin semmoinen, pätkis maistuu pätkikseltä ja se on niin hyvää, että kyllä sitä voisi Crunchy-muodossakin syödä mieluusti, tai syönkin. Mutta ehkä tähän suoraan nopea väliin, koska nyt on nämä molemmat putkeen, niin normipätkis. Sen mä sanon, että se menee, koska Crunchit on niin jees muuten, niin se menee kyllä tänne A-tieriin. Nyt tulee jopa toinenkin rivi tuohon loppuu tila pikkuhiljaa kesken. No ei se nyt lopu, mutta pätkis on kyllä tuossa A-tierin viimeisenä Normi Crunchin jälkeen, koska pätkis on jotenkin niin klassikko, niin hyvää, niin jotenkin semmoinen vähän kuin luksus, mutta ei kuitenkaan luksus, semmoinen arkiluksus. Jotenkin Geishakin on vähän niin kuin arkiluksus, mutta pätkis on vielä enemmän. If you know what I'm saying. Et Kismet ja pätkis on ikään kuin vähän niin kuin rinnakkain nyt tässä, mutta Kismet silti B-tierissä ykkösenä ja pätkis sitten A-tierin vikana. Ja kaikki saattaa, no ei kaikki ehkä, mutta saatetaan vähän viilata vielä näitä asemointeja täällä, niin jätetään tämä nyt tähän hautumaan ja palataan, jos sitten tarvitsee. Koska seuraavana meillä on vuorossa suffeli. Tämä on niin peruspatukka kuin voi.
Kismet-tyyppinen, mutta kuitenkin maistuu suffelilta. Ja tää on kyllä parempaa kuin Jim, jos mä nyt vertaan. Mutta kyllä mä sanoisin, että silti tonne B-tieriin menee näiden muiden kanssa, jotka on nyt tuossa B-tierissä, eli Kismet, Pätkis, Crunchy, Geissa ja Fatserin normi. Suffeli on semmonen just tämmönen B-tier peruspatukka, mutta ihan inan ehkä parempaa ja maukkaampaa kuin sit C-tier, mikä olisi tavallaan niinku se ihan keski. Koska suffelis maistuu myös nostalgia, ainakin itselle. Se oli myös lapsena semmoinen, että sit kun lähti vähän kokeilemaan, että mitäs muita makuja täällä on kuin perus normisuklaa tai perus tuplan jälkeen halusi jotain ehkä muuta ja vähän kevyempää, niin suffeli oli jees. Se oli jees. Siitä tulee hyviä muistoja. Sitten meillä on täällä, vähän nyt ehkä jo rullataan tähän alas, mutta Susu Original, siis tämä on ainakin mulle semmoinen, että jos otan vaikka irtokarkkeja myös, niin sinne menee myös mukaan aina niitä pieniä susupaloja, mitä saa nykyään myös pusseissa, mikä on, se on sairas juttu, veli. Mut Susu Original, patukka. Kuulkaa, mä laitan nyt tässä kohtaa jopa tonne S-tieriin. Ensimmäinen S-tier on Susu Original, koska crunchit on todella hyviä, mutta Susu Original on se original crunchy tavallaan, ja se maistuu Susulle, ja se on niin hyvä, se on niin jotenkin todella spessu, että sitä ei myöskään saa syödä liikaa, koska sit se ehkä alkaisi maistua puurolta, mutta jos sitä ottaa aina välillä, ja just etenkin irtsareitten kanssa, niin ui juma mä sanon. Kyllä mä sanoisin, että se on tuolla S-tierissä nyt. Ei sitä voi laittaa tuonne muiden crunchien kanssa, koska se on näyttänyt, se on viitoittanut tien noille cruncheille. Sitten 2 vielä jäljellä on Karl Fatzerin tumma suklaapatukka. Tumma suklaa ei oikein ole mun mielestä ihan niin hyvää. Se on kyllä maukasta ja maistuu välillä oikein jees. Ikään kuin semmoinen resetointisuklaa, että jos sä oot vähän niin kuin ähky johonkin muuhun suklaaseen, niin tumma suklaa maistuu sen jälkeen oikein mieluisasti. Mutta sitten, että valitsisinko tämän patukan tummasukla-version Karl Fatzerin normisuklaasta, katselen näitä, mitä muita täällä on, niin kyllä mä sanoisin, että ainakin ennen dakaappua valitsisin tämän patukan. Että tummasukla esimerkiksi, no konvehteissa yleensä tummasukla on niinku sit se tavallaan se päällisukla ja sit siellä sisällä just vaikka jotain minttua, toimii sairaan hyvin, mutta tummasukla ihan patukkana, ihan perus tummasukla, ei mitään sisällä, pelkkää tummassuklaat. No on terveellisempää joo kuin normisuklaa, mutta tummasukla on semmoinen, että sen tarvii osua oikeasti sairaan hyvin, että se on oikeasti tosi hyvää. Mä muistan joskus mä en tiedä oliko se patukka jopa vai oliko se vaan suklaalevy hetken aikaa. Taisi olla suklaalevy, että oli mun mielestä Fatzerinkin jopa tummasuklaa ja sitten siinä oli jotain appelsiinia mukaan. Se oli sairaan hyvä. Jos se olisi patukkana, niin sen kyllä jopa ehkä valitsisin ja laittaisin jopa ehkä tänne niin kuin BA-tier kamppailuun mukaan. Mutta normitumma ehkä jopa itse asiassa nyt tuohon Fatzerina eteen, kun mä alan miettiä sitä tälleen ääneen, että normitumma suklaa menee kyllä Fatzerinan ja Dakaappon edelle, mutta ei ehkä tonne Fatzer Mint-osastolle. Katsotaan. Seuraavana hyvin, sanotaan ehkä, että jopa kiistelty, koska ainakin mun kavereissa on monia, jotka pitää tätä vähän niin kuin liian ällömakeena. Jotkut pitää tätä taas S-tier-patukkana, nimittäin Karl Fatzerin vadelma-jogurtti maitosuklaa. Eli se, missä on sitä valkoista höttöä sisällä, tosi kevyt suklaakuori päällä. Mä oon vähän ehkä sen kannalla, että tää on semmoinen keskikastipatukka, että jos tätäkin syö itse asiassa liikaa, niin siihen tulee semmoinen ähky ja sä et jaksa enää ottaa sitä ollenkaan, vaan sä otat jonkun crunchy-patukan, you know what I'm saying. Mutta että jos valitsen nyt Karl Fatzer
vadelmajugurtti, maitosuklaapatukan, niin mun on tarvinnut syödä aika paljon kaikkea muuta, että mä ottaisin sen, koska se on just semmoinen vähän niin kuin tuo tummasuklaa resetointipatukka, mutta on se nyt ihan hyvä, sit kun sen syö, niin se menee suoraan kyllä ikeniin, mutta vaan tietyssä ajassa tai niin kuin tietyn ajanjakson jälkeen. Et maistuu pirun hyvää, mutta aina välillä. Sen takia mä sanoisin, että tää ehkä jopa menee tuohon D-tier ykköseksi tuonne Pfazermintin kanssa, mutta ennen Pfazermint-patukkaa, koska on sairaan jees, mutta just välillä. Pitäis mä sanoa vielä kuinka monta kertaa? No joo. Näin. Nyt ollaan tässä vaiheessa, että kaikki patukat on lajiteltu tänne tier-listaan nyt omiin lokeroihinsa ja voidaan nopeasti vielä kerrata ennen loppuviilailua nämä kaikki patukat. S-tierissä Susu Original. A-tierissä Geisha Crunchy, Dumble Crunchy, Karl Fazer Crunchy, eli sehän perus Caramel Nougat ja Normipätkis. B-tierissä on Kismet Original, Maxi Pätkis Crunchy, Normi Geisha, Normi Karl Fazer maitosuklaa ja Suffeli. C-tierissä on Jim ja Fazerina Crunchy. D-tierissä on Karl Fazerin vadelmajogurtti maitosuklaa ja Pfazermint. E-tierissä on Karl Fazer maitosuklaa, Karl Fazerin tummasuklaa siis Fazerina ja Da Capo viimeisenä. Mä itse asiassa nyt kun luettelin tässä näin, mä oon kyllä aika tyytyväinen nyt tähän listaukseen ja tää kyllä jätetään nyt tähän. Pfazerminttiä mä mietin vielä pitkään tuossa lopussa, että pitäisikö se olla sittenkin E-tier, just kun mä en ole ostanut sitä pitkä aikaa. Mutta kyllä mä sanon, että kun sitä konvehteissa tai muissa jutuissa maistaa, mun mielestä se on sitä samaa mint, mitä on kaikissa muissakin, mutta tää on vaan niinku patukkamuoto, niin on se nyt piru hyvää. Mutta just se vie sitä vähän alemmas, koska en ole ostanut pitkä aikaa, enkä osta erikseen. Että kaikki, mikä on tuon Pfazermintin edellä, niin ostan kyllä useammin. Sanotaan näin, että patukka tierlist on nyt tehty ja tähän se jätetään ja tämä oli tasollista pilottijakso. Seuraavaksi lähdetään purkamaan jotain muuta listaa ja tehdään uusi tierlist. Joka jaksossa tullaan tekemään uusi tierlist asioista, aiheista tai muista ehdotuksista tai muista mun miettimistä asioista, joita haluaisin listata ihan myös omaa päätäni varten. Kiitos kun olit mukana ja toivottavasti nähdään myös tulevissa jaksoissa. Kuullaan nähdään. Se on moro.